Ja sen kisaa tai mietittiin tämän kauden tasoa, että liiköhän 80 vaatii se Suomen mestaruusmitali, niin taas nähtiin, että... Joo, ja tuossa Kinnusen Kimmon kanssa, kun eilen muutama sana vaihdettiin, niin hän sanoi, että tämä ei ole mitenkään niin kuin helppo paikka heittää Tampereen ratina, että oikein positiivista tekemistä tällä hetkellä keihäspaikalla. Vilma Murto, Suomen ennätys korkeudesta 4,72. Sanoi, että haluaisi jo sen 4,70 tällä kaudella ylittää nyt kun on kulkenut. Semmoista puhetta Vilma Murron suusta on kuultu. Varmoja 4,60 ylityksiä tällä kaudella. Ja tässä näkee hienosti tämän tuulimittari, että siellä on nyt tällä hetkellä niin kuin vastaista puhuria luvassa. Ja Vilma varmaan tässä vielä odottaa, ja jos vaan kellossa sekuntia riittää, niin odottaa, että saa vähän myötätulta. No, Vilma Murto keskittyy. Ollaan puhuttu, että nähtäisiinkö näissä Kalevan kisoissa Suomen ennätys, ja Vilma Murto ehkä se potentiaalisin urheilija, Marmin urheilija siihen pystyvä tekijä ehkä jopa olisi. Monia yrityksiä 4,70. Nyt 4,72. Ensimmäinen yritys Murrolle. Ja siitä taipuu Seiväs ja yli menee! Suomen ennätys on tosiasia! Vilma Murto 4,72. Ensimmäisellä yli. Upea kausi Vilma Murrolla. 4,72. Ja ei muuta kuin sinne rinkulaan pöytäkirjaan. Suomen ennätys on tosiasia. 5 pitkää vuotta sitä on odotettu. Silloin tammikuussa 2016 hän rikkoi nuorten maailman ennätyksen, ja nyt 2021 Suomen ennätys. Samalla menee rikki maailmanmestaruuskilpailujen suora tulosaja ja totta kai Kalevan kisojen ennätys. Ja yleisö nousee seisomaan täällä, arvostaa tätä suoritusta, tietää miten kova temppu tämä Vilma Murrolta on. 4,72 ensimmäisellä yli, Suomen ennätys. Ja vieläkö siihen laittaa lisää ton, että selkeäseen vastatuuleen teki Minna tämän hypyn, niin jotenkin niin se olympialaisten huikea onnistuminen 5. tila, niin on tullut itseluottamusta myöskin tuohon hyppäämiseen, ja hänen juoksunsa kulkee erittäin hyvin tällä hetkellä. Niin kuin monta kertaa sanonut, niin vie Seipa aikaisessa vaiheessa kuoppaa. Nyt hyvä energia Seipää, se saa jatkuvuutta, ja niin kuin nähdään tässä, niin siinä olisi voinut olla 10 senttiä etäisyys lähemmäs, niin siinä olisi ollut 4,75 hypättävissä. Hienoa tekemistä, aivan upeaa. Jarno Koivunen valmentajana, Vilma Murto, uusi Suomen ennätys.